Parasta antia jätehuollon päivissä ehdottomasti ihmiset, nämä kohtaamiset, ja mä uskon, että jo muutaman tunnin aikana, mitä täällä on nyt ollut, niin on syntynyt semmoisia siemeniä tuleville yhteisille hankkeille. Ja tää on se huippujuttu myös. Suosittelen jätehuoltoyhdistykseen liittymistä tai näitä jätehuoltopäiviin niin kuin tulemista ihan kaikille, jotka on jätehuollon alalla tai jotenkin liittyen jätehuoltoon, edes kiinnostusta, opiskelee alaa tai myös kiertotaloutta ja siihen liittyvää. Tällä on todella suuri merkitys, että kun kokoonnutaan täällä, niin päästään tapaamaan toisiaan ja päästään luomaan näitä mahdollisia hankkeita yhdestä. Sellaiset terveiset jätehuollon päivien järjestäjille, että iso kiitos. Tämä on varmasti ollut aivan valtava urakka, että nämä on ollut todella onnistuneet. Että iso kiitos.